No niin, katoppas nyt sieltä näistä. Nyt ei sovi enää ne kaljatkaan. Itellä Lapin kultaa, ne riitelee kaiken kanssa. Sano nyt Heikille jotain tästä. Terve! Terve! Täällä on ihan mahdotonta meininkiä. Täällä kippari solvaa rasistisesti, sovinistisesti, kaikella tapaa henkilökuntaa. Mä teen tästä valituksen. Sun täytyy valittaa Arvovaltuutetulle teen valituksen. Sun täytyy valittaa EU-direktiiville. EU-direktiivi, mutta kuinkahan se tasa-arvo oikein täällä laivassa meni, se täytyy tarkistaa ensin, että mitä ne säännöt. Sitten täällä on ihan muutenkin kummallista. Täällä Juhon housunpuntista tuli olutta. Mitä Juhon? Housunpuntista tuli olutta. Juhosta on tullut, se on niin pro merimies, että se osaa kustaa olutta. Ei vaan olut Mutta sitten sitä juomaa. Se olisi kylmää kolaa. Oisettais Juho saa pissiä ainoastaan sillä, että sitä kaadetaan sen puutteen. Sitä kylmää kolaa sitä voi. Jotkut kaataa sitä punteille vaikka ei Vastatkaa yrittäisi. kysymykseen. Vaikka tiikki kannelle vaikka ei yrittäisi. Älä viisasta. Älä nyt sotke punaviiniä tähän juttuun. Tää nyt sotki, tää ei ollut taas semmonen asia.